Se on kesä nyt. Aurinko paistaa ja linnut laulaa. Aikaa rauhoittua ja vähän hengitellä. Samalla voisi vähän suunnitella tulevaa syksyä ja valita vaikka pari hyvää koulutusta. Meiltä on tulossa 1-3 päivän pituisia lyhytkoulutuspaketteja liittyen työnohjauksellisiin taitoihin, terapeuttisiin menetelmiin ja neuropsykiatriseen työotteeseen. Koulutukset toteutetaan Zoomilla, joten sä voit osallistua koulutukseen vaikka omalta terassilta tai kotisohvalta. Se on aika helppoa. Eikä se haittaa, jos kesällä ei muista muuta kuin sen, missä on lähin jäätelökioski. Me muistutellaan sua syksyllä, mihin voi ilmoittautua. Mutta jos haluat olla fiksu, niin käy vilkaisemassa meidän koulutustarjonta. Se löytyy täältä. Ollaan kuulolla.